86 Tommi Kari. Avustava valmentaja Joni Kallioinen, maalivahtivalmentaja Ari Korhonen, fysioterapeutti Mikko Polkiainen, huoltaja Pekka Penttinen, lääkäri Janne Liinavirta sekä joukkuejohtaja Lasse Peltonen. Ja VPN 02 maalintekijä 19 Jordan Fibro.
näin, loppuvihely. Tämä ottelu päättyy VPS 0-2 vieras voittoon. Kiitoksia hyvänä tästä illasta. Näemme ensi sunnuntaina, sillä on uusi mahdollisuus. Ensi sunnuntaina siis vastassa Rovaniemessä kello 8.